Monet ovat epäilevästi hymyilleet, kun on puhuttu kuljetusvaikeuksista muun muassa elintarpeiden niukkuuden yhteydessä. Nämä puheet ovat muka olleet vain laihoja verukkeita. Niin ei asianlaitas kuitenkaan ole ollut. Kun huhti-toukokuun vaihteessa esimerkiksi laivat pääsivät vain vaivoin ja voimakkaiden jäämurtajien avulla eteenpäin, todistaa se, että kuljetusvaikeuksia on ollut. Ja kun jää tuona samana aikana on vielä puolen metrin vahvuista, osoittaa se, että kuljetusvaikeudet ovat todella olleet poikkeuksellisen suuret. Ne ovat kahlinneet merenkulkumme kokonaan, eikä tuiki tarpeellisia ja välttämättömiä tavaralasteja ole saatu tuoduksi maahamme, ei vaikka olisi itketty. Nyt on kuitenkin talven valta lopullisesti murtunut, ja laivaliike, joka vanhan roomalaisen väittämän mukaan on välttämättömämpää kuin itse elämä, on päässyt alkamaan. Laivoja tulee ja menee. Suomeen tuodaan taas viljaa, ja Suomesta viedään taas puutavaraa. Laivat kohtaavat toisensa kaukana merillä, ja vanhan merimiestavan mukaan tervehtivät kohteliaasti ja tuttavallisesti. Ja sivutettuaan toisensa ne jatkavat matkaa, vähitellen ainakin nämä kuljetusvaikeudet lakkaavat olemasta kiusana. Mutta on vielä muita kuljetusvaikeuksia. Esimerkiksi saaristolaisilla kelirikon eli rospuuton aikoina. Ei ole vesikeliä, ei rekikeliä, ei laivakeliä, mutta ei enää jääkään kunnolla kanna. Silloin on turvauduttava muun muassa rannikkojoukkojen huollossa tämän tapaiseen puolittaiseen kävelysoutuun, jossa varovaisesti tunnustellen edetään jääpeitettä myöten, mikäli se kestää. Mutta sitten turvaudutaan venekyytiin, kun jää ei enää kestä eikä kanna. Kovin vaivalloista ja vaarallistakin tuollainen kulku on. Ja täytyy ilman muuta myöntää, että pahamaineiset kuljetusvaikeudet ovat todella melkoiset, kun kymmenillä ja sadoilla kaukaisilla ulkosaarilla asuvat yhteiskunnat on koko kelirikon ajan huolettava tällä tavalla. Asukkaat eivät tosiaankaan saa marista eikä ruikuttaa, vaikka tavaralähetykset viipyvät ja turhaa tavaraa ei lainkaan kuljeteta. Näissä oloissa on pääasia, että leipä ja särvin ja muu kaikkein tärkein jotenkuten saadaan saarille toimitetuksi. Kaikista paljon puhutuista vaikeuksista huolimatta viljalasti toisensa jälkeen on tullut maahamme, ja leipämme ainakin varmistuu, jos ei vielä vallan levene. Mutta hyvät ihmiset, kaikki mikä tässä nyt näkyy, se on sevää ruiskultaa. Sitä autuaaksi ja terveen kylläiseksi tekevää viljaa, josta tälle kansalle kaikkien tiltujen ja jennyjen uhallakin leivotaan monivoimallinen kakku. Nosturit kitisevät ja jyrisevät, mitta mitan jälkeen nousee laivan lastiruumasta ja lähtee suorinta tietä myllyihin ja niin edelleen eri jakeluliikkeiden välityksellä kuluttajille. Pahin nälkämme torjutaan kauemmaksi ja kaikilta ilkeämielisiltä propagandajutuilta katkaistaan kärki. Sillä tämä vilja, se tulee Saksasta ja sitä tulee sieltä vielä paljonkin.
Eteemme avautuva rapakko ei suinkaan ole mikään kevätkostea pelto, joka odottaa siementä. Ei, se on niin sanottu maantie siellä jossakin. Venäläisten hallussa ollut huoltotie, jonka oivallinen kurainen pehmeys osaltaan todistaa, että niitä huonomaineisia kuljetusvaikeuksia on ollut tälläkin ilmansuunnalla. On ollut ja on yhä edelleenkin nyt, kun tien tulisi palvella uusia isäntiään. Täällä jos missään täytyy osata kiiruhtaa hiljaa. Ja täällä täytyy myös osata olla hermostumatta. Parhaaksi ohjesäännöksi osoittautuu vääjäämättömän suomalaisen sisun ohella vanha tunnettu laulunpätkä, väliaikaista kaikki on vaan. Muutamin paikoin on ryhdytty korjaamaan tietä, ja niin tehdään luonnollisesti kaikkialla, kunhan ehditään. Meidän on vain muistettava, ettei Roomaakaan päivässä rakennettu, saati sitten ryssän kehnoa huoltotietä. Mutta siellä, missä jo on toimeen tartuttu, alkavat myös tulokset näkyä, ja osa kaikkein pahimpia kuljetusvaikeuksia on tälläkin suunnalla alustavasti voitettu. Kuormastotkin pääsevät jo liikkumaan, tavarain kuljetus paranee päivä päivältä, ja leipäkultaa saadaan tännekin, saadaan kaikesta huolimatta. Ahkeruus kovankin onnen voittaa, sanoo suomalainen sananlasku, ja se merkitsee nykykielelle käännettynä. Molemmat rintamamme, sekä taistelu että kotirintama, kestävät ja voittavat kaikki vaikeudet yksituumaisuudella ja kärsivällisellä tarmokkuudella.